Siru on itse asiassa lääkiksessä. Mut tämähän nyt oli sattuma se. Koska meidät valmistuu? Mä valmistunut jo. Okei. Tää duuni on sun. 9 tonnin kuussa, 3 kuukauden koeaikaksi mä näin sovittu. Ei nyt sopii, mutta tervetuloa Helasuolle. Niin kuin sä varmaan tiedät, niin Helasua ei ole mikään ihan tyypillinen privaattilekkuri. Eikö sä halukaan olla? Me ei hoideta sairautta, me hoidetaan ihmisten terveyttä. Mitäs helvettiä sä täällä teet? Kai sä nyt sen sentään tajuat, että jos jäädään kiinni, niin me mennään yhdessä linnaan. Mä haluan puhua sun kanssa. Oot sä tiennyt tästä? Ikinä en nyt sortunut mihinkään tämmöiseen. Tämä kuulostaa semmoiselta hullunkuriselta huijarijutulta, jossa mun sisko on rikospoliisi, mun uusi pomo on klinikan johtaja ja sä oot asianajaja. Ja sä oot lääkäri, paitsi ette oikeesti oo. Kyllä tää valeammatti ihan työstä käy.